Suoja sulje isänmaamme, sulta kaiken lahjaksamme. Johda Jeesus rakkain meidät taivaan kotiin. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kastejuhlaan kokoontunut seurakunta. Jeesus kutsui luokseen lapsia ja siunasi heitä. Vapahtajamme ottaa pyhässä kasteessa yhteyteensä tämän lapsen ja lahjoittaa hänelle iankaikkisen elämän. Jeesus on luvannut, sitä joka luokseni tulee, minä en aja pois. Te vanhemmat olette antaneet lapsellenne nimeksi Rosa Sofia. Tahdotteko, että hänet kastetaan kristilliseen uskoon? Tahdon. Vanhemmat ja kummit, tahdotteko yhdessä seurakunnan kanssa huolehtia siitä, että Rosa Sofia saa kristillisen kasvatuksen? Tahdon. Ota pyhä ristimerkki kasvoihisi. Ja rintaasi. Todistukseksi siitä, että ristiin naulittu Jeesus Kristus on sinut lunastanut ja kutsunut opetuslapsekseen. Armollinen Jumala on poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden vapauttanut sinut synnin, kuoleman ja pahan vallasta. Antakoon hän sinulle voimaa joka päivä kuolla pois synnistä ja elää Kristukselle. Rukoilkaamme. Kaikkivaltias Jumala, kasteessa sinä annat armosi tulvia ylitsemme, vapautat meidät synnin, kuoleman ja pahan vallasta ja liität meidät Kristukseen. Me rukoilemme, lahjoita pyhä henkesi tälle lapselle, joka on siunattu pelastuksen merkillä. Auta häntä uskomaan sinuun, niin että hän eläisi lapsenasi ja pääsisi kerran luoksesi. Kuule meitä vapahtajamme, Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen. Kuulkaamme pyhää evankeliumia. Jeesuksen luo tuotiin lapsia, jotta hän koskisi heihin. Opetuslapset moittivat tuojia, mutta sen huomatessaan Jeesus närkästyi ja sanoi heille: sallikaa lasten tulla minun luokseni, älkää estäkö heitä. Heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Totisesti, joka ei ota Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, hän ei sinne pääse. Hän otti lapset syliinsä, pani kätensä heidän päälleen ja siunasi heitä. Kiitos. Niin täällä meillä Suomessa on 4 selkeätä vuoden aikaa. Ja jokaisella niistä on ihan omat ominaisuutensa. Keväällä luonto puhkeaa elämään. Kesä on täynnä vihreyttä, kukkia, linnunlaulua. Syksyllä kypsyy sato ja luonto alkaa valmistautua talvea varten. Ja talvi on sitten kaiken lepoaikaa. No, tämä on oikeastaan aika ihmeellinen asia, mutta mehän pidämme sitä täällä vähän niin kuin itsestäänselvyytenä. Samanlainen ihme tai oikeastaan vielä suurempi on lapsen syntymä. Tämän ihmeen äärellä me nyt sitten olemme, kun teille on tämä pikkunen syntynyt. Ja voimme varmasti sanoa, että mikään ei ole samalla tavalla teillä kuin ennen.
Me olemme tämän pienen lapsen ensimmäisessä ja suuressa juhlassa. Ja kyllä hänenkin elämänsä tulee sisältämään paljon muutoksia. Siis koko maailmassa on viime vuosina ja vuosikymmeninä tapahtunut valtavasti kaikenlaisia mullistuksia ja ehkäpä niin tulee tapahtumaan edelleenkin. Me emme tiedä millaisessa maailmassa me elämme sitten, kun hän on kasvanut isoksi. Kaikkien näiden muutosten keskellä kaste muistuttaa meitä siitä, että on ainakin yksi asia, joka ei muutu, ja se on Jumalan läsnäolo ja huolenpito. Ja lastensa tulevaisuutta miettivät vanhemmat ja lapsen muut läheiset ihmiset saavat luottaa tähän lupaukseen. Jumala on lähellä meitä kaikkia koko ajan, vain siellä rukouksen mitan päässä. No enpä tiedä, mitä te rupesitte silloin ajattelemaan, kun saitte tietää, että tällainen pikkunen on teidän perheeseenne tulossa. Vähän kerrallaan ainakin alkoivat monenmoiset valmistelut, kun lapsihan tarvitsee syntyessään aika paljon kaikenlaista. Ja sitten hän tarvitsee myöskin nimen. Ja luulen, että te paneudutte tuohon nimen valitsemiseen huolella silloin aikanaan. Toisille muuten tuosta nimestä päättäminen on helppoa, mutta toisille taas ei todellakaan. Et joskus on ollut vähän melkein helisemässä sen asian kanssa. Eikä se ole yhdentekevää, että minkälaisen nimen lapsi saa, koska siitä tavallisimmin kuitenkin tulee hänelle koko elämän mittainen seuralainen. Kastetapahtumaan liittyy myöskin lapsen virallinen rekisteröiminen. Siis eihän nimetöntä lasta voi ottaa mihinkään yhteiskunnan vaatimaan luetteloon tai rekisteriin. Mutta kasteeseen liittyy tämän lisäksi muutakin. Nimen tietysti voi lapselle antaa ilman kastettakin, kunhan sen nyt ilmoittaa ajoissa sinne väestörekisteriin. Mutta kun vanhemmat tuovat lapsen kastettavaksi, niin he ilmaisevat halunsa siihen, että hänen nimensä liitetään myös Jeesuksen opetuslasten luetteloihin.